Morjesta morjesta, tervetuloa taas seuraamaan uutta videota. Tällä kertaa ei puhutakaan autoista, vaan puhutaankin puhelimista. Ja oikeastaan siitä, että minkälainen puhelin mulla on ja minkälaiset suojaukset mulla siinä on. Elikkä siis minkälainen kuori mulla on siinä, minkälainen näytönsuoja mulla on siinä. Tai siis mulla ei ole siinä tällä hetkellä näytönsuojaa, vaan minkälainen on laitettuna siihen. Minkälaisen puhelinhan on tosiaan tämmönen Samsung Galaxy S10 Plus, mikä on ihan aika jees Samsungin puhelimista. Ja mulla ei tällä hetkellä ole siinä minkäännäköistä suojaa, muuta kuin siis tää suojakuori, mistä mä näytän kohta enemmän, mutta kello on aika paljon muuta. Laitetaan siihen nyt ihan ensimmäisenä tuo pinnote, me laitetaan siihen kemiallinen pinnote päälle. Mulla ei tällä hetkellä ole siis siinä minkäännäköistä suojaa, mä otin siitä jonkin aikaa sitten pois sen alkuperäisen suojapaperipäkäsen käär, mikä se on se muovi. Ja nyt me laitetaan siihen päälle sitten tämmönen kemiallinen nanopinnote, nanokou. Mulla oli tää edellisessä puhelimessa, mikä oli Samsung Galaxy S8, normiversio, ei ollut plussa niinku tää. Ja se toimi kyllä aika mukavasti siinä. Totta kai fiksuahan on sulla laittaa tuo pinnote siihen heti, silloin kun ostin ton puhelimen, mutta se nyt on pysynyt kuitenkin hyvänä. Niin laitetaan se nyt ja näette vähän, että minkälainen on tämmönen, tekeekö tällä mitään. Me voi sanoa, että kyllä tällä ihan tekee edellisen puhelimen kohdalla. Toimii ainakin. Lyöhän se nyt tähän ja otetaan sitten tuo suojakuorta. Se on aika siisti. Ihan aikana otetaan tietysti tämä suojakuori pois tosta. Tämä on tosiaan tämmönen valkoinen, tai mikä tämä oikea värin nimi nyt sitten olikaan, mutta tällainen. Ihan aikana aukastaan tämä nanopinnote. Tosta noin lähtee. Ja täältä löytyy kaksi pyyhettä ja sitten vähän tietoa. Sitten täältä löytyy tämmönen kiilotusliina, millä kiilotetaan toi näyttö sitten lopuksi. Mutta ihan ensimmäisenä otetaan tää ykkönen tästä, eli tämmönen puhdistusliina. Ja putsataan tää puhelin nyt sitten niin kuin ihan kauttaaltaan. Tässä on vähän alkoholia ilmeisesti. Tää on aika jytkyä kamaa, mutta täällä saadaan puhelin puhtaaksi. Täältä löytyy tämmönen pieni liina, mikä tuoksahtaa vähän se. Muuta kuin ruvetaan käymään tätä puhelinta läpi. Ja voitaisiin itse asiassa sammuttaa tää puhelin. Puhelin nyt kuitenkin, niin putsataan tää kunnolla kauttaaltaan. Sitten huolellisen putsauksen jälkeen pyyhkästään tällä mikrokuituliinalla tää kuivaksi ja puhtaaksi, että siihen ei jää noita alkoholijäämiä tai puhdistusaineen jäämiä mihinkään. Noin, nyt se on puhistettu kunnolla. Sitten laitetaan tää pinnote tuohon. Sitä pitää noin 90 sekuntia hinkkailla siihen ja sen jälkeen antaa kuivua 15 minuutin verran. Täältä löytyy samanlainen tämmönen pieni liina. Ja tätä pitää nyt sitten tarkkaan joka kulmaan laittaa. Noin 90 sekuntia pitää tätä pinnotella tässä. Ja yksi syy, minkä takia mä valitsin tämän kemiallisen pinnotteen tähän puhelimeen, on se, että jos tähän laittaa tuommoisen näytön panssarisuojan, niin toi sormenjälkitunniste, joka on täällä, niin se ei välttämättä toimi ihan jokaisella panssarilasilla. Ja mä olin sen verran laiskaa, että mä en jaksanut etsiä sitä oikeita, mikä toimii siinä. Ja tää on todettu kuitenkin edellisessä puhelimessa aika käteväksi, jotenka minä nyt valitsin tällaisen. Muutenkin mä oon aika huolellinen puhelimen suhteen, niin se ei kyllä niin hirveämmin tipu.
tipu multa. Mä oon tosi tarkka kyllä näiden kanssa. Näin. Lentele ympäriinsä. Tietenkin semmoiselle ihmiselle, jolla se puhelin vähän lentuppaa, tippuu ja lentelee, niin se panssarilasi on aika ehdoton. Noin, ja nyt kun tuo kemiallinen pinnoite on laitettu tuohon, niin annetaan sen seistä sinne noin 15 minuuttia, ei kosketa tuohon puhelimeen, ja sen jälkeen pyyhitään se tällä käyttämättömällä puolella. Kiilotetaan se pintaa, että se on hyvä. Ja syy, minkä takia mä itse asiassa kiinnostuin tuosta kemiallisesta pinnoitteesta ihan ensimmäisenä, oli kun tämä DJI julkaisi smart controllerin tuolle Mavic Pro 2, joka mulla löytyy täältä, niin tähän oli hirveän vaikea löytää mitään sopivaa näytönsuojaa. Osa se ei voinut leikata jonkun, mutta tätäkin ei tule hirveästi tiputeltua, mutta olisi kuitenkin kiva, että tuossa on jonkinnäköinen suoja tuossa näytössä. Ja mulle osui sitten tuo kemiallinen pinnoite vastaan, samoihin aikoihin apaut, kun me oli pinnoittamassa tuorekin tuulilasia. Ja no, siitähän se ajatus sitten lähti, lyödään kemiallinen pinnoite tähän, ja on toiminut aika kivasti. On tullut käytetty aika mukavasti, että mitä sanoa, että ohjaankin on aika jees. Ja täytyykö sanoa, että se on edellisessä puhelimessa, ja tässä ohjaamissa toiminut tosi hienosti tuo pinnoite. Tälle oli aika vaikea löytää itse asiassa minkäännäköistä suojalaukkua silloin kun tuo tuli markkinoille, ei ollut oikein mitään. Ja tämmönen SP Pole Case, ja siitä ihan parilla veitsen liikkeelle, eli tuosta leikkasi tämmösen, mihinkä näitä GoPron kiinnikkeitä niin sain sen pois. Ja kattelin kaupassa, että se on aika sopiva kone, ja tulin kotiin ja leikkasin nuo pois. Ja tsiikatkaa, miten hyvin tää istuu tänne. Aika jees. Joten semmonen pro-tipsi näille, joilla on smart controlleri ja sille puuttuu suojakassa. Tässä on aika jees. Totta kai tää pääsee pikkasen hölskyyn täällä. Et siihen voisi jonkun niin pienen jutun laittaa, mutta tää on aika hyvä ratkaisu kuitenkin. No niin, nyt on vähän reilu vartti kulunut. Pyyhkästään tuo puhelin tällä kiilotusliinalla, tällä puhtaalla puolella, ja sen jälkeen tämä homma olisi valmis. Onkohan tämä tekniikka mennyt vähän liian pitkälle? Mä päivitän justiinsa mun puhelimen suojakuorta. No, nyt on puhelin laitettu takaisin tähän kuoriin. Ja me emme näytä näitä kuoria, koska nämä on vähän siistimmät kuin ihan tavalliset puhelimen suojakuoret. Elikkä Samsungin oma tämmönen harmaa kautta musta suojakuori. Tuossa on kameralle on tommonen upotus, että ne ei narmuunu. Esimerkiksi ihan tavallisessa pöydän laittamisessa ne ei narmuunu pöydällä. Ja siistein ominaisuus tässä on se, että näissä onkin ledit. Tuohon saa kelloajan näkyviin, tai siihen pystyy ohjelmoimaan semmoisen sovelluksen kautta mitä vaan. Elikkä jos joku soittaa, niin sä pystyt tekemään sille oman semmoisen hienon hymien tai jonkun emojin siihen. Hymiö, mikä se nyt on sitten oikea sana. Taikka sitten niin sä pystyt ohjaamaan vaikka Spotifyta. Sä kuuntelet musiikkia, sä pystyt ohjaamaan vaihtamaan biisiä. Taikka sitten sammuttaa. Noin. Kun tuo puhelin laittaa ensimmäistä kertaa kiinni tuohon suojakuoreen, se ehdottaa, että asennetaanko tämmönen suojakuoreohjelma. Asennetaan se, ja sieltä ohjelmasta pystyy sitten valitteen tämmösiä kaiken maailman juttuja, mitä tuohon kuoreen tulee. Esimerkiksi vaikka tommosen auton kuvan saa esiintymään tuossa suojakuoressa, jos joku soittaa, tai joku sovellus. Esimerkiksi vaikka nettiauto ilmoittaa jotain. Aika kätevä. Tai sitten, jos sä haluat, niin täältä löytyy vaihtoehto, jossa sä voit itse tehdä kuvia, kun joku soittaa. Mä en tiedä, mikä toi nyt on, mutta siihen pystyy tekemään aika lailla mitä vaan. Mutta aika siistit kuoret. En olisi uskonut, että tämmösiäkin tulee olemaan joskus, mutta nyt näköjään tulee. Mutta hei, heitä videolle peukku, jos tykkäsit tästä puhelinaiheesta videosta. Mulla on vähän ideoita muutenkin, että me voisi tehdä puhelinaiheisia videoita vähän lisää. Esimerkiksi semmonen, missä käytäisiin läpi niin autoilijalle käteviä sovelluksia. Tai sitten vaikka parhaita mobiilipelejä
liittyy vaikka autoiluun tai mihin vaan. Jos teillä on jotain ideoita tai toiveita sen suhteen, niin ei muuta kuin kommenttia tuonne alas ja peukkua videolle. Muista napata kanava tilauksena, mitä tehdään ensi kerralla. Kiitos, että katsoit. Nähdään ensi kerralla.